Kattokaa nyt mun perset. On sun persees halkea. Joo. Perse repäs. Ei tuli hyvä asia. Harvoin se tuntuu. Pian tulee peini potkiin sua, kun sä makaat niitä keinoja. Älä sammu siihen oikeesti, se on huono. Ja ois... Karitella maksaa rahaa. Tapaasti. Otto, kato tää. Tapaasti. Tajuuks sä? Tapaasti. Katsokaa nyt niitä. Se repee. Suolet tulee ulos. Tarraa housut. Sun metsästäjä housut. Puhuttaaks ne samaan aikaan se sun metsästäjäsettiin? Joo. Oho. Näkis tästä ketään mun linjaliikkeet? Joo, kyllä mä havaitsin.